Moro Päivi. Moi Hanna-Mari. Mukava nähdä pitkästä aikaa. Niin on. Siitä on tosi kauan. On. Viimeksi ollaan kuvattu silloin itse asiassa tasan 4 kuukautta sitten. Niin on. Aika menee Koska siis silloinkin oli todella 20. nopeasti. päivä. Niin muuten oli. Oh. Onpa jännä. Paljon on tapahtunut, Niin mutta on. ehkä ei mennä siihen ainakaan tässä vaiheessa Ei mennä enempää. Mutta tänään ihana, että olette taas katsomassa ja tänään ajateltiin puhua vapaudesta unelmoida. Kyllä. Siitä, miten tärkeää on, että uskaltaa unelmoida isosti, tehdä niitä asioita, mistä oikeasti niin kuin sydän laulaa. Niin on. Eikä sekään välttämättä ole niin helppoa. Edes niinku tietää, mistä se sydän laulaa. Se on ihan totta. Että kyllä niin kuin välillä aika rankan kautta pitää käydä, että ymmärtää ruveta kuuntelemaan itseään ja tavallaan niin kuin ylipäätänsä, että kuulee sen. Niin kuin sä sanoit, että se ei ole välttämättä helppoa ja ihminen on kauhean hyvä keksimään kaikennäköisiä tekosyitä, että miksi joku ei ole mahdollista. Ja vähän niin kuin puhuttiin siitä manifestoinnista aikoinaan siinä manifestointijaksossa, niin oikeastaan kyse on tosi paljon siitä, että mihin me uskotaan, että pitää niinku uskoa siihen, että kaikki on mahdollista, niin sitten se onkin mahdollista. Et monesti me lähdetään jotenkin niin pienentämään sitä omaa unelmaamme tai ajatellaan, että joku ei niinku onnistu. Niin me usein lähdetään ja ihan sekin, että usein vaan se aika menee niin nopeasti. Me ollaan siinä arjessa, niissä arjen rytmeissä, siinä työssä tai siinä perheessä tai niissä harrastuksissa tai ihan missä tahansa. Se on tosi helppo uppoutua siihen kaikkeen, mitä tässä niin kuin näyttää olevan ja siihen kaikkeen kiireeseen, mitä näyttää olevan. Ja sitten se vaan se aika menee. Tiedätkö sä, mitä mä oon ruvennut tekemään? No kerro. No kun mä oon nyt niinku, se ei ollut kyllä mun oma idea, niin sinänsä joku toinen viisas ihminen kertoi tämmöisen vinkin, että ehkä mieluummin illalla, mutta jos ei illalla muista, niin viimeistään aamulla, niin ennen kuin nousee sängystä, niin miettii, että millaisen päivän haluaa, siis niin kuin, että mitä mä haluan tänään tehdä. Koska jos ei mieti sitä viimeistään siinä vaiheessa, niin hirveän helposti juuri menee semmosiin, niin kuin, että tyhjään tiskikonetta ja laitan työkoneen päälle ja rupean tekemään ja sitten illalla miettii, että mitäköhän mä nyt tänään oikeastaan niin kuin tein sellaista, mikä oli niin kuin jotenkin ekstra kivaa, mutta sitten niin kun miettii sen valmiiksi, niin sitten niin kuin tavallaan että oikeasti päättää, että hei, että tänään mä haluan käydä uimassa tai mikä se nyt sitten onkin. Tai sitten, jos se liittyy jotenkin just johonkin isompaan, ihanaan unelmaan, niin joku askel, että tänään mä huolehdin, että tohon mulla on aikaa. Tämä on priorisointia. Toi on tosi tärkeää. Toi on tosi tärkeää. Tiedätkö mitä? Mä teen sen illalla. Se on parempi. Se on ehdottomasti parempi, koska silloin maailmankaikkeudelle jää enemmän aikaa järjestellä asioita. No näin mä oon vähän ajatellut. Joo. Ja sit illalla mä teen vielä sen, että mä ikään kuin skannaan sen päivän läpi. Että mitä tänään itse asiassa tapahtuu. Mä otan sellaisen pienen hetken oikeastaan, mä pistän mun silmät kiinni ennen kuin mä niinku tunnustelen sen mun kehon ja sen, että mitä siinä päivänä tapahtuu. Ja jos siinä on tapahtunut jotain sellaista, mistä sit välttämättä, kun asioita tapahtuu, ei kaikki mene ihan just niin kuin Strömsössä tai miten se sanotaan, niin sit mä ikään kuin käyn sen läpi. Ja annan myös itselleni ikään kuin aina anteeksi, jos mä oon jättänyt jotain tekemättä tai ei ole mennyt kaikki niin kuin on suunnitellut. Ja mä ikään kuin vapautan sen, että tänään oli näin. Ja usein siitä saattaa löytää sit vielä jonkun sellaisen oman ikään kuin ajatuksen, että miksi niin itse asiassa kävikään. Tai mikä siinä oli se tarkoitus. Ja sitten vaan niin kuin taas saa vapauttaa itsensä siitä kaikesta. Toi on hyvä. Mutta mä teen vähän eri tavalla. Joo. Sama ihminen, joka kertoo tästä, en muista kuka se on, mutta ei sillä ole väliä, niin tästä juuri, että suunnittele se oma päiväsi. Joo. Niin toinen oli se, että sitten kun on niinku se päivä mennyt, niin just illalla ennen nukkumaan menoa, juuri tämä läpikäynti. Mutta itse asiassa hänen neuvonsa olikin se, että jos joku asia ei mennyt niin kuin sä halusit, niin kuvittele,
että miten se parhaimmillaan olisi mennyt. Eli tavallaan niin kuin muutat sen tapahtumaan positiiviseksi ja menetkin nukkumaan sen kanssa, että mulla oli täydellinen päivä. Eli tavallaan ei kiinnitäkään huomiota niihin epäonnistumisiin, vaan tavallaan se, että hei, että näin se olisi niin kuin ollut voinut niin mennä. Ja tavallaan niin kuin se kokemus, että miettii, että no näinhän se meni. Että en mä nyt sitä, että niinku rupee itsellensä huijaamaan, mutta tavallaan se mielikuvituksen voima on tosi vahva. Niin, joo, on. Mutta tässä on tosi mielenkiintoinen juttu, koska mulla ei ole ikinä toiminut toi. Okei. Mulla ei toimi se, koska mä ikään kuin tiedostan, että hei, nyt tää ei ole totta. Ja mulla ei toimi toi. Joo. Mulla toimii sitten taas se, mä tavallaan teen tota samaa, mutta sitten on just hauska, miten puhutaan vähän niin kuin samoista asioista eri tavalla, eri näkökulmasta. Että tavallaan mä teen ton. Mutta mä en vaan kuvittele sitä, vaan mä ikään kuin nimenomaan vapautan sen. Jos siinä on jotain, mä niin kuin annan sen mennä. Mä niin kuin vapautan sen, että tää oli näin. Joo. Ja sitten kyllähän mä teen kuitenkin sen, että mä tiedän, miten mä jatkossa toimin. Jep. Ja sitten mä tavallaan luon sen sinne tulevaisuuteen. Ton saman, että mä en muuta sitä mennyttä, vaan mä luon sen sinne tulevaisuuteen. Että mä tiedän, että hei, jatkossa mun ei tarvii enää tätä, että mä voin olla se turvassa vaikka. Että mä tiedän, että mä oon turvassa aina siinä tapahtumassa, että ei mun itse asiassa tarvitse reagoida. Joo. Ja sitten mä tiedän, mitä mä seuraavan kerran teen. Jep. Että mä en muuta sitä, mitä tapahtuu, mutta mä muutan sen tulevaisuuden. Joo. Ja tämä on niinku hirveän tärkeää mun mielestä, että asioita voi tehdä ja tehdä tavalla, jonka itse kokee omakseen. Kyllä. Koska se on niin tärkeää se itsensä uskominen. Ja tavallaan, että jos sä käytät jotain tekniikkaa, joka sun mielestä kuulostaa aivan hölönpölyltä, niin sit sä hirveän helposti tavallaan niin kuin tuhoat sen vaikutuksen sillä, että se ei kerta kaikkiaan niin kuin toimi. Mutta sitten on tietty jotain asioita, joita voi koittaa ja löytää sen uskon sitä kautta, että tyyliin just se, no niin kuin säkin varmaan teet, että et keskity vain niihin huonoihin asioihin, vaan muistat olla kiitollinen niistä hyvistä asioista, jolloin siihen käytetään isompi määrä energiaa. Ja sitten just tämmöiset kiitollisuuspäiväkirjat ja muut, niin tavallaan sitä voi koittaa, että miten se elämä rupeaa muuttumaan, miten sä näet oman elämän, kun sä teet sellaisia asioita. Kyllä. Ja sitten just joku kiitollisuuspäiväkirja, niin mäkin kun jossain kohtaa aloitin pitämään, niin sain jonkun ohjeen, että kirjoita 3-5 asiaa. Ja sitten mä kirjoitin, että olen kiitollinen talosta ja olen kiitollinen työstä ja olen kiitollinen puhtaista vaatteista ja näin. Ja sitten kuuntelin se on Elina sen nimi. Täytyy laittaa videolle sukunimi, että menee kreditit oikeaan paikkaan. Niin hän opasti sitä, että kun tekee kiitollisuuspäiväkirjat A 10 asiaa ja B, niin kuin, että kerro aina, minkä takia olet kiitollinen. Eli tavallaan se, että olen kiitollinen kodistani, koska se on ihanan valoisa ja suo minulle turvallisen lämpimän paikan, missä asua. Ja mikä se nyt ikinä onkin, mutta silloin pääsee siihen niin kuin tunnekokemukseen siitä luettelosta. Ja mun mielestä se kyllä oli tosi hyvä neuvo. Ja sitten tavallaan se, että sen verran laajasti pitäisi kirjoittaa, että siinä menee sanotaan 10-15 minuuttia, jolloin tavallaan sä kylvet siinä kiitollisuuden mielialassa ja miettimisessä. Ja sitten tavallaan kun sä huomaat sen kiitollisuuden niistä olemassa olevista asioista, niin silloin on niin kuin helpompi myös sitten niitä miettiä, että mitäs muuta ihanaa mä haluan. Eli tavallaan perustaa sen siihen olemassa olevaan hyvään värähtelytasoon. Joo, ja sitten koitapa kirjoittaa 100 asiaa, mistä olet kiitollinen. Joo, mä senkin joskus tehnyt. Se on oikeasti aika hauska harjoitus. Mutta toi tunnehan tuossa on tosi tärkeää. Ja mulle se on jotenkin niin luonnollinen, koska mä tunnen niin kuin aina kaikki asiat. Se tunne on mulle niin henkilökohtainen, että se on niin kuin se mun juttu. Mutta mä oon myös kuullut ja huomannut, että se ei todellakaan kaikille. Meillä on monta aistia ja me ikään kuin käytetään eri aisteja myös siinä, miten me koetaan asiat. Ja vaikka se kiitollisuuskin. Et senkin voi kokea niin kuin
toiset helposti niin kuin nauttii sitä, mitä ne näkee, ja toiset siitä, mitä ne, niin kuin, mitä ne tuntee ja kuulee ja kaikki. Ja sitten täytyy sanoa, että itsellä myös se taso, mistä asioista on kiitollinen, niin on muuttunut. Et nykyisissä kiitollisuuspäiväkirjoissa niin kun lukee enemmän siitä, että olen kiitollinen tästä harmonisesta olotilasta, mikä minulla on. Ja tavallaan niin kun, semmoisista niin kun yksityiskohtaisista, materialistisista ajatuksista tai ihmissuhdeasioista, mitkä siis on aivan älyttömän tärkeitä. Ja materiaaliasiatkin on aivan ihania. Olen edelleen ihan älyttömän kiitollinen omasta kodistani esimerkiksi. Mutta tavallaan niinku se, että se taso jotenkin nousee. Mutta niistä on niinku helpoin aloittaa niistä konkreettisista asioista. Ja tavallaan se, että muistaa, että just se, että voi olla kiitollinen siitä, että on vaatteet päällä ja on kiitollinen siitä, että olen sängyssä, jossa on ihanan pehmeä olla. Tai olen kiitollinen siitä, että minulla on lämmin peitto päällä. Niin. Tai siitä, että on pesukone. Niin. Miten ihanaa, että mä vaan laitan ne vaatteet sinne ja sitten ne tulee puhtaina sieltä ulos. Juu. Mulla on kahvinkeittiö, että mä vaan pistän sinne purut ja sitten se keittää mulle sellaista ihanaa kahvia. Mun ei tarvitse huolehtia, että kiehuuko se yli. Tai se, että kuinka ihana muki mulla on, mistä mä juon teetäni. Se voi olla tosi pieni asia, että sen ei tarvi olla mitään, että mulla on 1000 euroa rahaa. Ei sen tarvi olla niinku mitään sellaista. Ei, ja sit niinku myös, tää oli hauska kun sä mainitsit tästä pienestä asiasta, niin tänä kesänä mulla on niinku jotenkin tässä omassa kasvuprosessissa ollut se teema, että kiinnitä pieniin asioihin, niin sanotusti pieniin asioihin huomiota. Valon säihkymiseen järven pinnalla tai siihen, että kristallikruunusta tulee joku sateenkaarikuvio seinälle. Ja sitten se oli niin ihana, joku sanoi, että kun se oli myös kirjassa, mutta en osannut enää sanoa mikä kirja, tässä on aika monta kirjaa tullut luettua, niin sanottiin, että hengitä kauneutta sisään. Sitten mä tajusin, että mä oon vaikka kuinka monta vuotta, aina kun on jossain jotain ruusuja ja muita, tai tulppaa, että mä menen aina kykkimään ja hengittelemään niitä, mutta se oli niin kauniisti sanottu, se hengitä kauneutta sisääsi. Ja tavallaan se, että miten voidaan niinku ajatella, että oikeastaan se kauneus on sitä rakkautta, mistä tämä koko maailma on niinku rakennettu. Se on juuri näin. Ja tavallaan on se sitten hajuaisti tai näköaisti tai tuntoaisti, niin aina kun kiinnittää huomioon johonkin ihanaan, niin itse asiassa kiinnität huomiota rakkauteen. Ja mun mielestä se on niinku aivan varmasti. Ja tähän on ihan pakko sanoa vielä, kun hengitä sisään, niin oli joskus sellainen harjoitus, missä pyydettiin hengittämään rakkautta sisään. Ja koitapa hengittää rakkautta myös ulos. Aina poistetaan sitä pahaa sieltä. Aina sanotaan, että hengitä sitä kaikki, mitä tarvitsee ulos, mutta koitapa miltä ihanalta tuntuu. Hengität rakkautta sisään ja hengitä rakkautta ulos. Mutta mä oon tehnyt itse asiassa aika paljon. Joo. Koska siis pointtihan on se, että mehän kaikki ollaan minun niinku, käsitykseni mukaan tehty rakkaudesta. Niin, että me ollaan osa sitä suurinta rakkautta, korkeinta rakkautta. Ja itse asiassa niinku se, että ja siihen liittyy myös se oma tyytyväisyys, että miettii sitä omaa sisäistä olotilaa. Jos joku asia tuntuu hankalalta, niin kuin varmasti kaikilla on niitä tilanteita, niin muista siinä kohtaa niin kuin miettiä sitä, että mennä niin kuin, siis positiivisessa mielessä kääntyä sisäänpäin, ei niin, että sulkeutuu, vaan niin kuin positiivisessa mielessä miettiä, että juuri tässä hetkessä kaikki on hyvin. Yleensä kun me murehditaan, tai siis aina kun me murehditaan joko mennyttä tai sitten me murehditaan tulevaa. Kyllä. Mutta juuri tässä hetkessä ja niin kun itse asiassa vaikka olisi, siis tämä on hassu sanoa, mutta voin nyt valitettavasti kokemuksesta todeta, että vaikka olisi mitä kipuja tai muita, niin oikeastaan jos oikein miettii juuri tätä hetkeä, miettii sitä tietoisuuden tasoa, niin oikeastaan jopa kivut häipyy siksi pieneksi hetkeksi, kun sä keskityt. Mutta tietenkin jos on semmoinen haastava tilanne, niin se saattaa olla helpommin pienempi hetki. Sitten se tavallaan se keskittyminen herpaantuu. Mutta tavallaan se semmoinen,
että kaikki on juuri tässä hetkessä hyvin, me ollaan se korkein rakkaus. Ja sitten niin kuin se, että se oli mun mielestä kans ihana tämä, että mieti, että oletko sinä se kipu, tai oletko se sinä, jolla on se kipu, vai oletko se tietoisuus, joka tiedostaa, että on se kipu. Ja sitten kun sä niin kun vastaat, että juu, tiedostan tämän kivun, niin sitten sä itse asiassa olet tietoinen siitä tietoisuudesta, joka Kyllä. tiedostaa sen kivun. Kyllä. Ja päästään siihen, että kuinka me itse asiassa ollaan osa sitä laajaa tietoisuutta, yhteistä kenttää ja tavallaan ei olla erillisiä ihmisiä, vaikka meidät on opetettu kokemaan itsemme erillisiksi. Niin, tästä päästään taas tosi mielenkiintoisiin asioihin, mutta jos mennään vielä tähän, sä sanoit ton, että jos kaikki on hyvin tässä hetkessä, niin tiedätkö, mun täytyy sanoa sekin, että sekään ei välttämättä kaikilla toimi. Mulla itsellä se ei toiminut. Okay. Mä olin pitkään kiinni, tiedätkö, sellaisessa loopissa, että kun päästään tästä takaisin myös siihen unelmointiin, että uskalla unelmoida. Mä olin pitkään kiinni sellaisessa, että mulla ei ikään kuin se unelmointi toiminut, koska kaikki aina sanoi, että kaikki on hyvin. Ja sit sä menet siihen fiilikseen, että kaikki on hyvin. Ja koko ajan sun päässä nipottaa, että ei ole hyvin, se asia ei ole hyvin, se ei ole hyvin. Tiedätkö, kun sä käyt niitä läpi siellä sun mielessä, että oikeasti mun analyyttinen mieli tietää, että sä valehtelet. Kaikki ei ole hyvin. Ja kenellä? Minulla vai niin kuin koko maailmassa? Että jos vaikka sulla olisi nyt, niin ei koko maailmassa ole. Siis kaikki ei ole hyvin. Se oli väärä sana mulle. Mutta sitten kun mä muutin sen sillä tavalla, että okei, että mä tiedän, että kaikki ei ole nyt hyvin. Että maailmassa on sotia, kaikkia nyt tapahtuu, tiedätkö, että kaikki ei ole hyvin, okei. Mutta sitten mä muutin sen siihen, että mä voin olla tässä turvassa. Ja se oli se, mikä oli itse asiassa tosi merkityksellinen, koska mulla kävi tosiaan niin, että aina kun mä sanoin ja olin oikein että kaikki on nyt hyvin, ja sitten mä vielä pääsin siihen fiilikseen, että jes, että nyt on oikeasti kaikki hyvin, niin tiedätkö, saattoi olla seuraava päivä, niin tapahtui jotain, tiedätkö, tosi isoa, joka näytti mulle ihan faktisesti ja totuudellisesti, että hei, näetkö, kaikki ei ole hyvin. Ja saattoi räjähtää niin koko isoja asioita. Joo. Tosi isoja Joo, joo. Ja siis sä oot ihan oikein, olen siis samaa mieltä. Eli oikeastaan niin kuin, joo. Toi on hirveän tärkeä, kiitos, että niin kuin nostit ton sanottamisasian. Joo. Koska niin kuin, en mäkään hoe itselleni, että kaikki on hyvin. Vaan pointti on niin kuin oikeastaan niin kuin oman kokemuksen mukaan niin kuin se, että keskittyy siihen hengittämiseen ja on vain ja niin kuin keskittyy siihen omaan, niin kuin, koska sanoa sydänenergiaan, siis siihen omaan. Kyllä. Niin kuin, siis on, että juuri ei käpery itsensä, vaan on vain itsensä, jolloin niin kuin se, puhutaan nyt siitä korkeimmasta minästä tai intuitiosta tai niin kuin, unohdetaan tavallaan se muu. Ollaan vaan se tietoinen tietoisuus. Ja silloin voidaan siis aistia sitä, että okei, mä tiedostan, että käsi on ihan perskutin kipeä, mutta se tavallaan se kipukokemus siksi pieneksi ajaksi voi niin kuin muuttua. Tai mikä se nyt itsellä onkin. Eli tavallaan, mutta se turva on oikeastaan se juttu. Ja sitä niin kuin mun mielestä niin kuin tarkoitetaan, tai ainakin itse tarkoitan sillä, että tavallaan siinä sekunnissa, siinä sekunnin murto-osassa se kaikki on hyvin. Ja siis tosi monelle toimii tämä. Monelle toimii tämä. Ja sitten mäkin pääsen siihen, ja kun mä uskon myös siihen, että sen kaiken pohjalla on se rakkaus. Se kaiken pohjalla on se korkein tietoisuus, miksi sitä kukakin haluaa kutsua. Ja siihen mä sitten taas pääsen. Joo. Ja siellä, että se kaikki voi olla niin kuin, sieltä tulee ne tavallaan ne kaikki sellaiset asiat, mitkä voi tapahtua ja mikä voi olla hyvin. Ja sieltä ehkä päästään taas tähän unelmointiin, että mikä sitten oikeastaan on siellä mahdollista niin juuri sinulle. Kyllä, ja just siis kysymyshän on siitä turvallisuuden kokemuksesta. Kyllä. Et tavallaan niin kun päästä edes pieneksi hetkeksi ja sitten jossain meditaatiossa, kun on tehnyt enemmän, niin sit voi olla aika pitkän hetken siinä samassa. Niin voi, ja se on ihanassa tilassa. Niin Mutta on. mennään siihen
unelmointiasiaan ja vapauteen unelmoida. Ja Tänään me pohjustettiin sitä aika hyvin ja päästiin niin kuin tähän, koska se on tosi tärkeää, että jos et sä tunne oikeasti olevasi turvassa, niin miten voi unelmoida? Juu, ja jos ei tiedosta olevansa kiitollinen asioista, joita jo on, niin miten voi unelmoida? Ei voi saada lisää, jos et sä tavallaan ole kiitollinen edes siitä, mitä sulla on. Just näin, että jos on semmoinen olo, että aina kaikki menee pieleen tai koskaan ei mikään onnistu, niin millä sä unelmoit? Aivan. Joo, koska ei se kuitenkaan pysy, eikä se onnistu, ehkä se ei edes tule. Tai jos se tulee, niin se katoaa. Joo. Eli niin kuin hyvä pohjustus. Itse sanomme, mutta on tärkeää olla tyytyväinen siihen, mitä tekee. Aivan. Mutta hei, nostellaan kortti. Yes. Ja tänään on siis tämmönen enkelin kutsu korttipakka, jossa on tekijänä Katariina Degerman ja Terhi Elo ja kuvitus on Katja Sorva-Rinta. Ja nyt siis perinteiseen tapaan voit valita 1, 2 tai 3. Ja jos haluat, niin voit kirjata sinne kommenttiinkin, minkä olet valinnut, mutta voit myös kirjata vaikka itselle paperille tai täältä, kun nyt joku haluaa tulla, tää on 1. Nostetaanko me nyt nämä kaikki 3? Nosta vaan. Ei nosta, no joo, tehdään niin. Tossa on 2. Ei näytetä vaan. Ei. Ja 3. No niin. No niin. Eli jos valitsit 1, Voimaeläin. Voimaeläin. Mitäs tässä on? Voin avata yhteyden voimaeläimeen. Voimaeläimeni ohjaa minua ja muistuttaa siitä, mihin minun tulisi kiinnittää huomiota ja millaiset ominaisuudet ovat juuri nyt tarpeen. Mä en ole näitä voimaeläimiä kyllä niinku oikein käyttänyt. Mulla on kyllä 1 korttipakka, mikä on voimaeläimistä. Sen verran on ollut asiasta kiinnostunut. Mutta mä jotenkin ehkä ajattelin, että onko tässä kyse jotenkin semmoisesta vähän niin kuin samaistumisesta. No se on siis mä oon voimaeläimiin tutustunut silloin, kun mä tein itselleni ensimmäistä rumpua. Okei. Ja siellä kun se rumpu vihkittiin käyttöön, niin siellä ikään kuin otettiin yhteyttä myös siihen voimaeläimeen. Ja mä koin sen siellä sellaisena, että se oli ikään kuin, että sähän voit ottaa sen niin, että se on se sun voimaeläin, mistä sä saat voimaa, mutta se on just kuvainnollinen myös. Että vähän, että mitä sä niinku tarvitset, millaisia ominaisuuksia niinku on sinussa. Mistä sä niinku, mikä on siellä sisällä sellainen niinku voima. Koska eri eläimillähän on vähän erilaisia. Toiset on tosi uteliaita, toiset on tosi voimakkaita, toiset on enemmän viisaita. No kaikki varmaan on viisaita, mutta niillähän on eläimillä ikään kuin myös erilaiset ominaisuudet. Niin tavallaan sä voit ammentaa ehkä sieltä, että voi myös ajatella sillä tavalla, että mitä ominaisuuksia sulla on, mistä sä saat sen voiman. Ja sitten mun mielestä tässä on myös tärkeää se, että niinku itse asiassa vähän niin kuin kaikki ominaisuudet voi olla sekä hyviä että huonoja. Riippuen siihen, että mihin niitä käytetään. Ja joskus muistan tämmöinen niinku maallinen esimerkki siitä, että kun haet työpaikkaa ja sit pitää aina valmistautua kertomaan, että mitkä ovat 3 kehityskohdastasi, niin valitse sellaiset kohteet, jotka oikeastaan ovat positiivisia. Niin just tää. Tyyliin, että joskus olisi hyvä olla myös hiljempaa, vaikka minulla on paljon hyviä ideoita, mutta että muutkin saavat puheenvuoron. Jotain tällaista, niin, joo. Siis, mä nyt oikeastaan nyt hyvä esimerkki, mutta niinku tavallaan se, että jossain hommassa on hyvä, että olet hiljainen, jossain hommassa on hyvä, että sä oot puhelias. Kyllä. Ja tavallaan, että miten kääntää niinku vahvuuksiksi ne omat ominaisuutensa. Kyllä. Ja se on mun mielestä niinku ehkä, en mä tiedä liittyykö se nyt voimaeläimiin, mutta niinku tavallaan niihin. Mun mielestä liittyy. Mun mielestä liittyy oikein hyvinkin. Joo. Koska se on yksi sellainen, että se on aika helppo kuvitella. Se on aika helppo kuvitella, että jos haluaisit olla joku eläin, niin mikä olisit? Siis lapsethan leikkii tosi paljon sitä. On. Ja sitten
tavallaan niin kuin ehkä tämä lapsenomainen suhtautuminen myös niihin kiitollisuuden aiheisiin. Kyllä. Että lapset huomaa kaiken näköistä pientä, jotka on niin kuin ihania juttuja. Ja sitten just tämä, että sä kuvittelet olevasi joku eläin. No nykyisin se saa vähän erilaisen käsityksen, kun nykyisinhän sä voit olla vaikka joku eläin, niin sitten mennään siinä taas vähän niin kuin toiseen ääripäähän, mutta siis joo. Joo, no niin. Eli ei mennä nyt niin pitkälle. Ei mennä nyt niin pitkälle. Joo. Ei kuvitella siis olevamme mikään eläin, mutta me voidaan ammentaa niistä. Voidaan ammentaa niistä voimaa ja tavallaan miettiä jotenkin. Mutta ehkä näille, kenelle tämä kortti tuli, niin ehkä siellä on joku sellainen nimenomaan oma voima. Joku sellainen ominaisuus, mikä olisi valmis tulemaan esiin. Näin mä tämän niin koen. Ja sitten on luultavasti niin, että ne, jotka sai siis, tai valitsi ykkösen ja sai tämän voimaeläimen, niin te saatatte tietää tästä paljon paremmin, kun kuuntelette sitä sydäntänne tai tiedätte jo valmiiksi, että okei, tämä oli nyt se juttu ja muistankin tehdä tätä asiaa, mitä jo 5 vuotta sitten tein, mutta olen unohtanut. Eli ottakaa oma voima käyttöön, sanoisin. Se oli hyvin tiivistetty. Sitten oli 2. Elämän aistiminen. No, tästäkin on jo vähän puhuttu ja Kyllä. aloitettu. Vastaanotan elämän ja valoauttajien viestit helposti ja vaivattomasti. Elämän aistiminen on minulle luontaista ja kehitän aistejani jatkuvasti. Juu, tästä jo puhuttiin. Tästä puhuttiin ja tämä on siis mielenkiintoinen. Kun me tehdään yhden ystävän kanssa niitä kuuhoitoja, niin mä tein sinne mun kanavalle myös sellaisen, mä oikeasti vähän tutkin, kun multa on kysytty, että mitä se kuu oikeasti vaikuttaa. Joo. Ja mä tutkin sitä vähän niin kuin myös tieteelliseltä kannalta. Ja se ehkä on tähän elämän aistimiseen, just että mikä itse asiassa tuolla luonnossa, että mitä meillä täällä kuuluu aistia ja mistä ne ikään kuin myös tulee ne aistit. Niin siinä päästiin niin kuin sellaiseen lopputulokseen myös tieteen kannalta, että se on nimenomaan, että sä niin kuin välttämättä, tai sä voit aistia tietysti kaikkia sun ympärillä, mutta meillä on tietysti aistit rajallisia. Meidän huomio kiinnittyy tiettyihin asioihin. Ja mitä stressaantuneempia me ollaan, niin sitä vähän enemmän me katsotaan tosi kapeasti. Ja vaikka me nähtäisiin isoja asioita ja jos mekin katsotaan ympäristöä, niin me todennäköisesti kiinnitetään huomioita eri asioihin. Ihan varmasti. Joo. Jos me ollaan ostamassa asuntoa, me katsotaan eri asioita kuin jos me mennään sinne kylään. Ei me kiinnitetä niin kuin samoihin asioihin. Niin samalla jos me ollaan siellä luonnossa. Niin toinen kuulee ne linnunlaulut ja toinen näkee ne pilvet ja toinen vaan kävelee ja onpa täällä kova tuuli, jos on niin kuin stressaantunut. Et ehkä se sellainen luonnostakin voi saada paljon, jos elämän aistiminen tietysti yleisestikin, mutta mulle tulee tästä niin kuin sellainen luontoyhteys aika voimakkaasti ja sekään, että ei se luonto välttämättä anna niitä sulle vastauksia, mutta kun menee sellaiseen tosi rauhalliseen paikkaan, missä ei ole välttämättä se oma kiire koko aika läsnä, niin siellä voi ikään kuin kuulla sen itsensä paremmin. Kyllä. Mutta hei, sä mainitsit kuuhoidon. Niin. Kerroksä vähän mitä ne on ja jos joku on kiinnostunut, niin mistä löytää lisätietoa? No meillä on Valoa ja rakkautta, sellainen sivusto ja myös Instagramista löytyy. Me ollaan siis tehty uuden kuun ja täyden kuun aikaan. Joo. Sä teet sitä jonkun sun Mä teen sitä mun yhden ystävän kanssa, Joo. jonka kanssa me ollaan astrologisesti hyvin toisiamme täydentäviä. Joo. Että sieltä tulee niinku sellainen yhteys niin siitä oli just tää, kun sitä kuuta tutkin. Että eihän välttämättä, että mitä se kuu itse asiassa nykyaikana niinku merkitsee meille. Mutta sieltä tuli just se myös niinku tätä aistimista ja muuta, että me ollaan eletty vuosituhansia. Ja se kuu on ennen ollut meille tosi tärkeä ihan niinku teknisenä apuvälineenä. Me ollaan seurattu sitä ja monet eläimet seuraa vieläkin luonnon rytmiä kuun mukaan. Ja nykyisin me ollaan siitä niin kaukana. Et me ikään kuin vahvistetaan, tietysti siihen liittyy energiahoidot. Että siinä samalla niin kuin välitetään ja sitä energiaa ja rakkautta ja kaikkea sitä ja putsataan energioita. Mutta myös se, että se uuden kuun aika on aina sitä uutta aloitusta. Ja se ikään kuin herättää meille niitä kysymyksiä. Ja niitä me halutaan ikään kuin vahvistaa. Me annetaan aina viestejä niin kuin sen mukaan, että mitä olisi hyvä miettiä ja pohtia siinä ajassa, kun alkaa uusi. Ja täysikuu sitten taas on tietynlaista täyttymystä, se on sitä esille tuomista ja sitä sellaista omana itsenään olemista. Eli liittyy siihen unelmointiin. Liittyy vahvasti unelmointiin, kyllä.
Joo. Mutta tosiaan niin tämä elämän aistiminen, niin kuin puhuttiin niistä pienistä jutuista, tuoksuista, Kyllä. kauniista asioista. Eli tavallaan, ja just se mun mielestä niin kuin se niin kuin mielikuvituksen lentoon päästäminen. Kyllä. Että tuossa kesälomalla niin olin Italiassa ja siellä oli riittävän lämmintä. Siis lähenteli 40 astetta, niin sit se oli hyvä, kun tuli oltua muutamalla päivänä sitten semmoisella niin maauimalassakin. Ja sitten en jaksanut edes lukea. Ja sitten mä vaan olin siellä. Ja just sillä kattelin ympärillä olevia puita ja lintuja ja kaiken näköistä. Niin ja sit se on niin ehkä sitä juuri sitä itsensä kanssa olemista ja niin kuin siinä hetkessä olemista. Et ei tavallaan tee mitään, mutta loppujen lopuksi pää voi tuottaa ihan huikeita niin kuin ideoita, mitä voikin sit niin kuin ruveta tekemään tai niin kuin toteuttamaan. Eli mä sanoisin, että tavallaan ne unelmat syntyy, ne sisäiset unelmat kumpuaa jotenkin siitä tekemättömyydestä, siitä, että on tilaa aistia sitä ympäristöä, niin sieltä tulee jotenkin ne sisäiset jutut. Kyllä. Eikä niinku siitä, että niinku päättää, että nyt mä mietin, mitä mä haluan oikeasti. Joo, koska silloin sä oot siellä, silloin sä vaan mietit ja silloin sä et oikeastaan kuuntele sitä. Joo. Ja tää on ehkä semmonen, mitä on myös yrittänyt sanotusta muuttaa, että en käyttäisi enää, että mietin mitä haluan, vaan tunnen mitä haluan. Kyllä, toi on hyvä. Kyllä. Jeps, sitten päästään kolmosiin. Ja sieltä tuli rakkauden voima. Oi wow. Me muuten puhuttiin jo tästä rakkaudestakin, mutta jos tämän pienen tekstin tästä lukee. Rakkaus on jumalainen voima, joka parantaa ja saa aikaan ihmeitä. Valitsen rohkeasti rakkauden joka päivä ja luon pelottoman sydänyhteyden muihin. Kun annan toiselle rakkautta, saan sitä itsekin. Mehän puhuttiin siitä rakkauden ulospäin hengittämisestä. Niin puhuttiin. Ja se saattoi ehkä jäädä mainitsematta, että tavallaanhan tämä on sitä vaihtokauppaa. Kyllä. Että saan rakkautta, annan rakkautta. Saan rakkautta, annan rakkautta. Ja sit niin kun, mun mielestä hyvä niin kun myös semmonen ajatusmalli on niin kun se, että tavallaan sitä just sitä elämän luomista. Että jos sä oot vaikka menossa jonnekin, on se nyt sit kokous tai juhlat tai joku niin kun, missä on paljon ihmisiä ja jos jotenkin se tilanne niin kuin normaalisti jännittäisi. Että ei keskity siihen, että mitä siellä, millaisia ne muut ihmiset on ja mitäköhän siellä tapahtuu, vaan keskittyykin siihen, että millä energialla minä menen sinne tilaan. Kyllä. Että tavallaan niin kuin koko itsensä voi pyytää niin kuin omat energiat itseensä ja lähettää muista asioista tarttuneet energiat pois ja sitten voi vielä vaikka uudestaan koota ne omat, jos niitä on jonnekin matkan varrelle vielä jäänyt. Mutta periaatteessa riittää, että jossain järjestyksessä lähettää pois ne, mitkä on tarttunut ja sitten itsensä kokoon sen oman energiansa. Ja sitten niinku tavallaan keskittyy siihen omaan sisimpään, siihen, että on se rakkaus ja säteilee sitä ympäristöönsä ja tavallaan menee siinä rakkauden voimassa, siinä omassa hyvässä olossa sen ajatuksen kanssa, miten tämä tilaisuus parhaalla mahdollisella tavalla menisi. Joo, kyllä. Ja tavallaan niin kuin ajattelee sitä. Eli tavallaan menee siinä rakkauden energiassa eikä siinä supistavassa pelon energiassa. Joo. Ja siis nimenomaan sitä rakkautta voi lähettää etukäteen kaikille tapahtumille. Että just toi, että kuvittelee, että se menee, mutta joskus mä vaan niin kuin lähetän etukäteen sitä rakkautta. Että sitä voi vaan lähettää. Että ajattelee, että mä laitan sinne vaan paljon rakkautta, että se asia niin kuin sujuu hyvin. Ja jos on joku ihminen, josta ei pidä niin paljon tai jotain muuta vastaavaa tai just joku jännittävä kokous, niin kun sille vaan lähettää sitä rakkautta, niin
sitä kannattaa oikeasti koittaa, koska pelkästään se, että sitä intentiolla lähettää sitä rakkautta, niin voi oikeasti testata ja huomata, että se yhtäkkiä meneekin tosi hyvin kaikki siellä. Ja tää on vähän sitä, että niin metsä vastaa kuin sinne huutaa. Vähän. Että tavallaan se, että kun sä itse meet rakastavasti, niin silloin suhunkin suhtaudutaan sille samalla energialla. Koska mehän siis, niin kuin tietää, mehän peilataan toinen toisiamme. Kyllä. Että kun sä otat jonkun asennon, niin mä menen samalla tavalla. Ja niin kuin tavallaan se asenne ja tekemiset ja eleet, niin ne on. Ja tavallaan sen takia on niin kuin tosi tärkeää ottaa vastuu 100% siitä omasta olotilasta, omasta tekemisestä. Ja huomata se, että muut ihmiset on tavallaan niin kuin peilejä sille, mitä me ollaan. Ja se, mikä on aika kova asia, niin on se, että ne ikävältä tuntuvatkin asiat, niin itse asiassa me tavallaan itse tilataan ne. Ne tavallaan niin kuin on jonkinnäköisiä, kun meillä on yleensä niin haavoja itsessämme, niin jotta me ymmärrettäisiin parantaa ne omat haavamme, niin jonkun toisen täytyy tökätä meitä, että me huomattaisiin, että hei, sulla on tommonen haava. Mutta valitettavan usein me ajatellaan, että se oli sen toisen vika ja ruvetaan syyttämään sitä toista, eikä niin, että me huomattaisiin, että hetkonen, minkäs takia tämä nyt niinku kolahti näin paljon, että onko mulla nyt joku juttu jostain vanhasta tapahtumasta tai jostain, mikä nyt niinku kaipaisi huomiota ja sitä parantamista. Ja nimenomaan tätä rakkauden voimaa. Niin on, joo. Koska rakkaus parantaa. Niin se parantaa. Ja tossakin voi olla niin kuin monta tuolta itämaisista perinteistä tulee helposti se, että sitä itse asiassa ihminen on usein kahdenlaista. Toiset projisoi sen ulospäin, että toi teki nyt se on ton vika. Sä kun toimisit näin, niin se menisi paremmin. Tai jos vaan noin tapahtuisi, niin sitten se asia menisi hyvin. Ja toiset sitten taas ottaa sen itsensä, että ihan yhtä lailla on niitä ihmisiä tosi paljon, jotka ajattelee, että vitsi, se oli mun vika. Mä taas tein väärin, en mä kestä tätä. Ja että se tavallaan ja sä voit projisoida sen joko itseesi tai sitten sinne ulkopuolelle. Ja tää on tosi herkkä aihe. Mä oon tosi monia ihmisiä, joskus mä puhun aika suoraan tai aina aika usein, niin jos sä menet sanomaan jollekin, vähänkin siihen suuntaan, että nyt sä niinku, että se peilaa sulle niinku jotain asiaa, niin siitähän tulee, että väitätkö sä, että tää on mun vika. Sehän on tosi herkkä aihe, koska ei tietysti siis, mä oon sitä aina sanonut, että missään nimessä ikinä mikään, mitä tapahtuu, ei ole sun vika, eikä ole mun vika, eikä sun vika, koska tavallaan mikään ei voi olla oma vika, jos et sä niinku tietoisesti sitä tee. Koska se on niin alitajuinen prosessi, että mulla on ollut näitä hyviä esimerkkejä. Näkee vaikka, että se toinen osapuoli siinä kotona, niin se vaan makaa. Miksi sä vaan makaat? Niin tiedätkö, että nyt tee jotain. Ja mikä siellä on, niin siellä pohjalla voi olla tosi kiukkunen siitä, että ei anna itselleen lupaa levätä. Vaan mulla on niin kiire, mun täytyy hoitaa nämä kaikki asiat. Että niin siellä, et se ei ole välttämättä niin edes se itse tapahtuma, vaan just jotain, mitä sä et ehkä salli itsellesi. Kyllä. Ja sä et ehkä salli itsellesi sitä rakkautta, sitä lupaa niin kuin olla. Tai sit lupaa olla sellainen kuin sä oot. Lupaa niitä unelmoida ja tehdä niitä omia asioita, mitä oikeasti itse haluaa. Ja sitten näkee jonkun ihmisen, joka tekee, se voi todellakin ärsyttää. Joo, toi on kyllä niinku tosi hyvä, että nostit ton niinku esille. Ja myös se, että ottaa vastuun 100% tarkoittaa myös sitä, ettei uhriuta itseään. Juuri se. Eli ei se tarkoita sitä, että jos joku kohtelee sua niin kuin väärin tai kaltoin, että sun pitäisi se niin kuin hyväksyä. Vaan se oppiläksy voi myös olla se, että ottaa vastuun tekemisistään ja siirtyy jonnekin muualle. Niin, että tavallaan poistuu itse siitä tilanteesta, eikä niin, että antaa sen saman loopin pyöriä. Missään nimessä siis aina jos on kysymys jostain sellaisesta, että oikeasti on jossain vahingollisessa suhteessa, missä fyysisesti tai henkisesti pahasti satutetaan, niin sitä voi olla vaikea selvittää siinä hetkessä. Mutta sitten taas jos siitä lähtee sillä tavalla pois, että ei ikinä käsittele sitä, niin sä helposti löydät sen jonkun saman piirteen sitten niin kuin myöhemmin jossain muussa.
Että sielläkin on pohjalla se joku oma haava, mikä niin kuin ikään kuin sitten saa sitä. Ja tavallaan se on sitten se oppimisprosessi, että minkä takia, vähän kun sä sanoit siitä, että jos päivä meni joku asia huonosti, että niin miettii, että mikä tässä nyt meni pieleen, niin tavallaan, että erityisesti jos huomaa toistavansa jotain, että aina nämä menee niin kuin pieleen, niin miettiä jotenkin, että miten voisi itse toimia eri tavalla, ettei joutuisi niihin tilanteisiin. Kyllä. Tai että siitä tilanteesta sen saa hoidettua jollakin toisella tavalla. Mutta se poistuminen on tavallaan aina yksi se on aina yksi mahdollisuus. Ja sitten just se, että se rakkauden voima tavallaan myös siinä, että miten niitä asioita tuo esiin. Että eihän niitä omia asioita tarvi huutaa. Yleensä se huuto kyllä saattaa tulla siinä jossain välissä mukaan. Mutta tavallaan sitten kun löytää ja pääsee siihen, että esimerkiksi niitä omia rajoja, mitkä on aina se, niin myös ne voi pitää rakkaudella. Et myös sen voi sanoa, että mä haluan tehdä asiat näin. Että ei tavallaan, ei keskustele siitä. Että niinku, tietääkö edes miten haluaa tehdä. Että täytyy olla, että se rakkaus on niinku tosi iso asia, joka voi itse asiassa oikeasti parantaa niinku tosi monia asioita. Se voi antaa niinku sitä nimenomaan itselleen. Että jos ei pysty, että ensin se on se itsensä rakastaminen on mielenkiintoinen asia. Ja tosi tärkeä. Ja tavallaan tämä liittyy mun mielestä siihen, että kun me ollaan osa rakkautta, niin meidän pitäisi niinku pystyä näkemään itsessämme se rakkaus. Olla itsellemme niitä parhaita ystäviä. Kyllä. Ja nähdä niinku, totta kai myös ne puutteet, joita voi niinku kehittää, mutta niin kuin sanottu, että eihän se ole niinku sillä tavalla oma vika, kun sitten kun ne huomaa, niin niitä käsittelee. Joo. Ja sitten niinku mun mielestä se on niinku tosi tärkeä, niinku, että on monta asiaa, että saman asian voi tehdä monella tavalla hyvin. Kyllä. Ja niinku, siinäkin mielessä taas, että se vastuu siitä omasta itsestä, että niitä omia hyviä toimintatapamalleja ei välttämättä kannata niinku toisille kauheasti niinku tyrkyttää ainakaan. Et jos joku kysyy neuvoa, niin aina voi neuvoa. Mut niinku tavallaan, ja niinhän mekin tässä nyt tavallaan jaetaan näitä omia kokemuksia. Niin. Ja sit mun mielestä se on taas niinku teidän kuulijoiden vastuulla, että otatte ne, jotka tuntuu hyviltä, jotka resonoi. Joo. Että jos joku tuntuu ihan pöhköltä, niin toisesta korvasta sisään ja toisesta ulos. Se on tosi hyvä tapa. että tavallaan kuunnella sitä omaa sydäntään, että onko tossa nyt mitään järkeä, mitä noi puhuu. Kyllä, ihan ehdottomasti. Joo, että se semmoinen niinku analyyttinen niinku kuuntelu siinä mielessä. Tai sitten toisaalta se sydämellä kuuntelu, että tuntuisiko toi nyt ihan hyvältä, vaikka se vähän kuulostaakin höpsöltä. Kyllä. Mutta sinänsä vielä rakkaudesta pitää sanoa se asia, mikä monesti, mun mielestä rakkaus monesti, että mitä se itse asiassa tarkoittaa. Et mielisin sanoa, että se sekoitetaan, mutta se on taas liian voimakkaasti sanottu, koska mitä se edes tarkoittaa, että sekoitetaan joku asia. Mutta se, että mitä se tarkoittaa itselle. Että esimerkiksi mun yksi hyvä ystävä joskus sanoi, kun hän toivoi itselleen uutta miestä, ja hän sitten saikin sellaisen, niin se sanoi lauseen, että hän toivoo rakkautta, joka tuntuu turvalta. Ja se oli mun mielestä aika niin kuin ihanasti myös sanottu. Että semmoinen rakkaus, mikä tuntuu turvalta. Että sä oot siis siinäkin täysin turvassa. Niin se oli jotenkin aika ihana. Ja tässä päästään nyt siihen, kun me puhuttiin siitä, onko kaikki hyvin tai olenko turvassa. Kyllä. Niin se on juuri se turva ja rakkaus. Ja tavallaan, jos sä koet olevasi turvassa, niin tavallaanhan sulla siinä hetkessä on niin kaikki hyvin. Juuri näin. Mutta toi on tosi tärkeä. Ja sitten niinku se, että sitäkin niinku on, että tavallaan, että meidän täytyy niinku pystyä rakastamaan itseämme, jotta me pystytään rakastamaan toisia ja olemaan niinku onnellisia niin, että me hyväksytään ne muut sellaisina kuin ne on. Kyllä. Eikä yritetä muuttaa, vaan tavallaan niinku sit se semmonen niinku
vaikka just tuossa aikaisemmin sanottiin, että tavallaan me ollaan kaikki sitä samaa rakkautta ja yhtä, mutta tietyllä tavalla sit se erillisyyden kokemus, että me ei yritetä niinku saada just muita toimimaan niinku just Ei. silleen niin kuin me halutaan, Ei. vaan heidän täytyy taas seurata sitä omaa sydäntään. Mutta tästä päästään semmoiseen mielenkiintoiseen, että sitten kun tätä on harjoittanut tavallaan niin kuin kauemmin ja pääsee siihen niin kuin ytimeen, niin tulette joskus huomaamaan, että itse asiassa myös sen rakkauden voiman avulla niin ikään kuin se sun ulkoinen ympäristö alkaa sopeutumaan siihen, Kyllä, mitä sun sisällä on. on. Se on ihan totta. Ja silloin se tavallaan tasaantuu. Sä et muuta niitä ihmisiä, mutta ne ikään kuin tavallaan alkaa toimimaan enemmän niin, mikä on niin kuin myös sulle sitä, mitä sä haluat. Se on tavallaan sitä, että kun sä säteilet sitä rakkautta, niin sit se rupeaa niin kuin vaikuttamaan. Ja se, että tavallaan semmoisen niin kuin, että tavallaan, voisiko nyt sanoa, nipottaa jostain asiasta, niin sen sijaan kun suhtautuu asiaan niin kuin rakkaudellisesti, niin ei sillä toisellakaan ole tarvetta enää tehdä sitä vastahyökkäystä. Niin kyllä, se on juuri näin. Mutta mä ajattelin, että tästä tuli vielä tämmöinen, että yksi kortti. No niin. Yksi kortti ja varmaan kaikille aika sitten. osuvasti täällä tuli elämäkantaa. No niin. Se on hieno. Antaudun kannateltavaksi ja korkeammille mahdollisuuksille. Minulla on lupa päästää menneestä irti ja astua tähän hetkeen vapaana. Lasken huoleni enkeleille. Jep. Näin se just on. Mutta tähän on itse asiassa varmaan aika hyvä lopettaa. Joo, niin on. Ei muuta kuin hei, seuraavaan kertaan. Näin tehdään. Nähdään. Moi moi! Kiitos Päivi. Kiitos Hanna-Mari.